Tervehdys arvoisat katsojat. Nyt tulee aika iso kattilallinen kalakeitto. Eli voisin tässä kertoa, miten mä tein. Tästä tulee aika hyvää kyllä. Eli toisin sanoen ensin kuorin nämä perunat ja laitoin kattilaa kiehuun. Ja ne sain sitten olla sen verran, että hieman pehmeni. Ja sen jälkeen mä lisäsin tätä seitä. Tässä oli kahta erilaista, mutta noin 600 grammaa, 500 grammaa ehkä tuli. Nyt perunat tuli, en nyt osaa suoraan arvioida, jonkun verran. Kun tämä on iso kattila, niin tästä hän näkee. No kuitenkin, niin perunoita mä keitin ensin vedessä, laitoin pari hyppysellistä suolaa ja keitin noita perunoita hetken aikaa, että ne pehmeni. Sitten mä laitoin tämän kalan sinne ja sitä mä keittelin ja jonkun aikaa. Näette, että se on aika kypsää jo. Ja sitten mä lisäsin noita vihanneksia. 300 grammaa ja sitten toisesta taisi olla sama verran, 600 grammaa. Tässä on aika paljon vihanneksia. Ja lisäksi mä laitoin tänne, kun mä laitoin perunat, niin sipuleita, yhden pienen sipulin laitoin mukaan keittymään. Ja sitten kaksi porkkanaa erikseen laitoin. Tuosta näkee, että ne on se porkkanakin aika kypsää. Joo, eli näitä mä oon nyt kiehutellut, että ne alkaa olla sopivan pehmeitä kaikki. Niin mä laitan tähän nyt sitten puolet kaadan tuosta vedestä pois tämän kannen kanssa. Ja vähän reilu puolet vedestä kaadan pois ja laitan tilalle maidon. Ja sitten mä kiehutan sen maidon tässä ja annan vielä muuhun jonkun aikaa lisää mustapippuria ja valkopippuria, vähän lisää suolaa. Ja sitten voita, semmonen reilukko palanen. Kiehuttelen tässä ja varon, ettei mene yli, niin sittenhän tämä soppa on valmista. Ei tämä hirveän monimutkaista ole tehdä. Ja tosiaan tulee aika maukas kalasoppa. Joo, nyt on kaadettu noin vedet pois sieltä reippahalla otteella. Ja nyt pannaan maitoon. Toihan ei kunnon maitoa, vaan se on tätä kevyt maitoa ja arkimaitoa. Näillä mennään. Ja nyt tässä mielon lämpöllä jatketaan kypsyttämistä. Tässä vähän reilu litra nyt meni näkyy. Noin. Noin. Ai että. Jep, nyt on soppa niinku valmista, että vähän aikaa tässä kiehutellut. Ja nyt lisäsin sinne voita. Voitavien joukkojen pippuri, musta ja valkopippurit laitoin, että ne on semmoinen oman tuntuman mukaan. Ja täällähän sitä sitten on kalasoppaa. Tässä tuli sen verran reilusti, että tätä syö muutaman päivän, ehkä tässä menee osa jopa pakkaseen, että saa nyt nähdä, mutta joo. Tämmöistä herkuttelua tänään. Anna vielä hetken aikaa muhii tossa, ei se haittaa ainakaan mitään. Hauskaa päivää kaikille.